Vastuullisuuspäällikkö vastaa, että sen yrityksen liiketoiminta kehittyy. Ei kuormiteta ympäristöä, ei vahingoiteta ihmisiä ja ollaan taloudellisesti vastuullisia. Että nämä kolme, ympäristö, sosiaalinen vastuu ja taloudellinen vastuu, on yleensä ne niin kuin kolme vastuullisuuden teemaa. No, mua inspiroi mun työssä se, että mä koen oikeasti, että mä teen tästä maailmasta parempaa paikkaa. Ja tää ei ole mikään vitsi, vaan ihan oikeasti mä oon töissä yrityksessä, jolla on vahvat arvot ja joka oikeasti muuttaa yhteiskuntaa. Mä pääsen tosi monipuolisesti tekemään kaikenlaista. Taustaselvityksistä, ihmisoikeusarviointiin, mä teen yhteistyötä valmistuskumppaneiden kanssa ja kansainvälistä yhteistyötä ja kampanjoita, mitä meillä on, ja kannanottoja. Et ihan tosi laidasta laitaan pääsee kaikenlaista tekemään. Ja ehkä myös se niin kuin lähtökohta meidän vastuullisuustyössä on se, että me ollaan tosi rehellisiä myös niistä tosi kipeistä asioista. Että se ihan kantava teema on, että meillä ei ole salaisuuksia. Että oikeasti puhutaan asioista niiden oikeilla nimillä eikä yritetä kaunistella. Mä oon opiskellut ensin kansainvälistä liiketaloutta, eli mulla on tradenomitutkinto. Ja sitten mä tein maisteritutkinnon yritysten ympäristöjohtamisesta tuolla Jyväskylän yliopistossa. Mä kuulun tuotantotiimiin täällä organisaatiossa, ja tuotantotiimin vastuulla on niin kuin tuotteiden ostaminen ja logistiikka. Mä sanoisin, että mun vahvuus on se, että mä saan priorisoida tosi hyvin, koska just tässä työssä on ihan hirveästi, ihan miljoona eri asiaa, mitä pitäisi tehdä. Niin sit niiden väliltä pitää päättää, että mikä on tärkeää just meille ja mikä on tärkeää just nyt ja millä aikataululla mitäkin pystytään tekemään. Ja myös se, että osaa perustella tosi hyvin, varsinkin just johdolle, että miksi mitäkin pitäisi tehdä. Niin se on ihan äärettömän tärkeä tässä työssä, että sitten yrityksen palveluksessa se mittakaava on ihan eri, että ne päätökset, mitä yrityksessä tehdään, vaikkapa ympäristövaikutusten pienentämisen tai joku ihan pieni muutos pakkausmateriaaleissa, niin se merkitys on tosi iso. Ja myös se on tosi hyvä, jos ymmärtää sen, että miten nämä vastuullisuusasiat hyödyttää sitä liiketoimintaa. On selvää, että yritysten pitää kiinnittää enemmän huomiota vastuullisuuteen myös niiden liiketoiminnassa. Ja se on ihan elinehto sille, että meillä on jollain tavalla järkevä maailma ja ympäristö tuleville sukupolville. Että varmasti sanoisin, että on tulevaisuuden ala, että kannattaa hakeutua näihin hommiin.